Nyt video. Video koko ajan. Menee niinku periaatteessa vessaan tällä puolella ja sitten kääntyy tänne. Tässä. Mulla on hikka, mä en pysty videoida. Nyt lähtövuoroon Sia Kundesby, Reisi, kauniista ratsastajat ja valmistautuvat Kiviranta, Rusi, Huru. Paitsi siellä meidän siellä se on ohjautumassa tänne taas. Joo, siis nimenkin on. Siis meillä ei tyyli ollut edes ohjautumassa. Me laitettiin etuun. Me saatettiin etuun ja kaikki. Me laitettiin. Sitten saatiin sen puolelle takajalta ja sitten laitettiin etujalkaan kakkeesta reikään toi juttu. Sitten lapsi. Sitten kakkesi sinne reikään se ja todellista meillä oli vielä kiire. Sitten me äkkiä juostaan todennäköisesti päälle. Se on hyvin kengään irti, että me saadaan sitten onneksi lupas ne loppuun. Se oli niin silleen. Joo, kaatosateessa. Perjantai oli kai silleen, se oli vielä ihan. Se oli silloin 200 sitten lauantai. Tyvärr, ekipaget måste uteslutas på grund av fel väg. Joudumme valitettavasti hylkäämään Ratsukon suorituksen, este numero 10 jäi hyppäämättä.